Tämä dokumentti kertoo Tapanilan paikoista ja ihmisistä, jotka käyvät niissä. Tätä Tapanilan aluetta kutsutaan Kurranummiksi. Kurranummessa on kaikkea kivaa tekemistä. Voit vaikka ulkoiluttaa siellä koiraa, kiipeillä kiipeilytelineessä, laskea liukumäkeä, uida tai katsella, miten kaunis ruoho kasvaa. Mikä teistä on parasta Kurranummessa? No leikkiminen ja se hauska. Entä kuinka monta kertaa viikosta tuutte tänne? No varmaan minä ainakin tuun tänne kertaa 3 päivää. Mä tuun tänne 2 päivää pois, niin mä tuun kyllä melkein. Joo. Entä pelaatteko Pokemon Go? Joo. No joo. Onks kiva? Joo, kiitos. Tässä näemme Kurrannummen eksoottisen uima-alueen, minne voi kuumana kesäpäivänä pulahtaa uimaan. Tässä takanani on yksi auringonottaja, Ossi Ivari. Tässä näette Tapanilan urheilukeskuksen, jossa Hiidenkiven koululaiset käyvät liikuntatunnellaan ja sinne voi muutenkin pistäytyä liikkumaan vapaa-ajalla. Mitä eri urheilulajeja täällä pystyy harrastamaan? Täällä pystyy keilaamaan, sitten meillä on kiipeilykeskus, sitten meillä on squash-kenttiä, missä voi olla pingistä ja squashia ja racquetballia ja sitten meillä on tatame, missä voi olla kaiken maailman kendolajeja ja jujutsua ja mitä kaikkea. Ja nyrkkeilysali löytyy, salibändi löytyy. Sitten puistollahan kuuluu meille kanssa ja siellä on tennis ja sulkapallo. Ja futsaali pelattu ja siellä on uusi laji pickleball. Ja sitten meidän tiloissa pyörii mikä tämä on tämä urheiluseura Erä, niin ne järjestää meidän tiloissa varmaan yli 80 lajia toimintaa, ryhmäliikuntaa. Ja minkä ikäisiä ihmisiä käy täällä? Täällä käy ihan 0 heitetään 90. Voi olla vanhempiakin, koska täällä on tosiaan niitä temppuratoja pienille ja vauvoille, äiti-lapsijumppia ja sitten näitä seniorikeilaajia, ne on ehkä ne iäkkäimmät. Millaista on työskennellä täällä? Oikein mukavaa. Liikunnalliset ihmiset on yleensä lepposia ja kivoja ja sanoisin, että miellyttävä paikka olla. Ja, kiitos. Kiitos. Tapanilassa on 2 Alepaa, jossa Hiidenkiven peruskoulun nuoret käyvät välitunnilla syömässä suomalaista perinneruokaa, kuten vaniljadonitseja ja Megaforce energiajuomaa. Tässä on Tapanilan juna-asema. Siellä on hyvät junayhteydet muihin paikkoihin. Siellä menee paljon junia. Tässä on Tapanilan keskusta. Siellä kaikki meno ja meininki tapahtuu. Joskus siellä pidetään myös senioreiden petankikisoja. Keväisin kun Hiidenkiven puistossa sulaa lumi, lumen alta paljastuu tuhansia pikkuyllätyksiä, nimittäin koiran ulostetta. Siellä raimiisi kantautuu lämmin ja täyteläinen haju, tuttu ja turvallinen. Huhutaan myös, että jos kävelet joskus keväisin Hiidenkiven puistossa, voit nähdä ärsyntyneen suomalaisen ja kuulla kun hän kiroilee kun on astunut koiran ulosteeseen.